Moikka ja tervetuloa takaisin mun Tube-kanavalle. Tänään on semmoinen päivä, että mä oon niinku katsellut tuolla Suvide Suomi-ryhmässä Facebookissa, missä niinku tehdään paljon, tai paljon ja paljon, kaikkihan siellä tekee Suvide keittimellä ruokaa, ja useat niistä sanoo, että he laittaa suoraan pakkasesta lihan sinne kylpyyn, ja vaan niinku kertaa sitä aikaa vähän enemmän, eli 1,5 kertaa se aika, mitä sitä niinku pitäisi, jos se olisi tuoreena. Ja mua nyt kiinnostaa, koska mä en ole ikinä laittanut niinku suoraan jäisenä sitä sinne kylpyyn, niin mua kiinnostaa, että onko se yhtä hyvää. Eli mä oon aina tehnyt sen niin, että mä otan sen tuolta niin pakkasesta pois, se on jääkaapissa pari päivää, jolloin se kerkee sulaa siellä rauhassa, ja sen jälkeen mä avaan sen, laitan siihen mausteet ja pussitan uudestaan ja sitten sinne keittimään. Niin nyt mua niinku todella kovasti kiinnostaa, että millä niinku, mikä näistä on paras tapa, onko siinä mitään eroa, miten se tekee. Eli tehdään nyt neljällä tapaa tämä juttu. Eli ensimmäinen tapa niistä on ihan tuoreena. Eli mä tässä on nyt tämmönen Atrian takumure ja naudan ulkofileen makurasvalla. Ja tää on heidän premium ulkofile. Niin tää on mun mielestä ihan ok näköinen, tässä on ihan ok näköinen marmori. Niin leikataan tää pihveiksi ja laitetaan siitä neljä pihviä nyt tälle videolle. Yksi niistä on tuoreena ja se pistetään vakuumipussiin ja sitten tuonne jääkaappiin ja se saa siellä istua sen viikon. Sitten seuraava on ihan se, mitä mä normaalisti käytän, eli vakuumiin, pakkaseen ja sitten mä nostan sen sieltä niin kuin 6 päivän jälkeen pois ja sitten se on 24 tuntia tuolla jääkaapissa, niin se kerkee siinä sulamaan. Sitten otetaan 2 pihviä, koska sitten myöskin tämä kysymys, että kannattaako se suolata, jos se laittaa jäisenä sieltä suoraan pakkasesta sinne kylpyyn, niin kannattaako se suolata, kun se laittaa sinne pakkaseen. Niin tehdään myöskin siitä testi. Eli sitten on 2 jäisenä keitettävää pihviä, ja ensimmäinen niistä on ilman suolaa, ja siihen laitetaan siis suola sitten vasta siinä kohtaa, kun se tulee sieltä keittimestä pois. Niin paistetaan pinnat siitä, niin annetaan värisille ja sen jälkeen leikataan auki ja sitten suolaa päälle ja myöskin pippuria. Ja sitten se toinen vaihtoehto tai se neljäs pihvi on se, että laitetaan siihen suola siinä kohtaa, kun se leikataan pihveiksi ja pussitetaan ekaa kertaa. Sen jälkeen annetaan se olla vuorokausi tuolla jääkaapissa ja sitten se menee pakkaseen ja sitten se menee sieltä pakkasesta suoraan sinne kylpyyn. Tiedän, että tämä saattaa kuulostaa nyt vähän tämmöiset omituiset, mutta haluan kokeilla nämä kaikki vaihtoehdot. Eli 4 pihviä, ja katsotaan, että mitä tästä tulee. Mä toivoisin, että ne jäisenä kylpyyn laitettavat olisi myöskin hyviä, koska sehän helpottaisi huomattavasti tätä asiaa, mutta mä veikkaan, että siinä on vähän eroa. En tiedä, katsotaan, se selviää kohta, niin mennään tekemään. No niin, nyt saatiin tää liha auki ja tää näyttää itse asiassa todella hyvältä. Niin nyt ei mitään muuta kuin tää pistetään pihveeksi ja sit valitaan niistä 4 parasta ja aletaan niiden kanssa sitten pelaamaan tämän videon osalta. Loput niistähän menee pakkaseen ihan normaalisti. Ja tässä on nyt mun mielestä nämä 4 parasta, niin otetaan niistä 3 nyt suoraan pussiin, sitten yksi näistä, niin laitetaan siihen valmiiksi suola, ja sen jälkeen se menee tuonne jääkaappiin 1 päiväksi, jotta se suola kerkee imeytymään siihen, ja sitten vasta sinne pakkaseen. Ja nyt kun ollaan saatu nämä kaikki pussit kiinni, niin laitetaan näihin vielä, kirjoitetaan nimet päälle, niin muistaa, että mikä niistä on mikä. No niin, nyt on mennyt viikko siitä, kun ne laitettiin pakkaseen. Ja tässä on nyt 2 täysin kovaa pihviä, toisessa oli suola, toisessa ei. Ja sitten täällä on tämä meidän kontrollipihvi, joka on jääkaapissa.
ja sen lisäksi oli tää yksi, joka on ollut pakastimessa. Mä nostin se eilen aamulla sieltä sulamaan tonne jääkaappiin, eli se on ollut noin 30 tuntia sulamassa siellä. Tehdään niin, että laitetaan nämä pakkasessa olleet pihvit nyt tonne keittimeen, ja ne saa olla 53-asteisessa vedessä kellumassa 3 tuntia. Ja sillä välin avataan nämä 2 pussia, laitetaan niihin suola ja pippuri, laitetaan ne uudestaan pussiin, ja sitten sinne keittimeen ne saa olla siellä 2 tuntia. Eli käytännössä aina kun otetaan pakkasesta suoraan, niin pistetään 1,5-kertainen aika siihen, mitä normaalisti olisi. Ja kun nämä on niinku mun mielestä ihan hyvän kokoisia pihvejä, niin mulle semmoinen 2 tuntia aika semmoinen safe aika, että siinä ainakin niinku kypsyy. Niin mennään nyt pidemmittä puheittani tekemään. Eli tässä olisi nyt nämä 2 pihviä, joista toinen oli siellä jääkaapissa koko tämän viikon, ja sitten toinen on ollut siellä nyt se 30 tuntia, jolloin se on aivan sula. Ja otetaan nämä pois täältä pussista, ja sen jälkeen laitetaan näihin pelkästään suolaa, ja sitten laitetaan myöskin vähän pippuria ja sen jälkeen pussitetaan uudestaan ja laitetaan sinne keittimeen. Nyt kun ollaan saatu nämä tuot keittimestä pois, niin otetaan ne tuot pussista pois ja laitetaan tämmöisen paperin päälle, jotta saadaan ne mahdollisimman kuivaksi. Ja mä kuivaan täällä paperilla vielä pikkasen ja sen jälkeen pannu kuumaksi ja mennään paistamaan. No niin, nyt päästään maistamaan. Ja tosiaan niin kun nämä on nämä, jotka on sulatettu aikaisemmin jo. Nämä on vähän erinäköisiä tämä liha itsessään kuin näissä, jotka oli suoraan tuot pakkasesta tulleita. Mutta nyt niin kun pidemmittä puhetta niin mennään maistamaan, koska varmaan kohta kylmiä. Eli 53 astetta ja otetaan ensin tämä niin kun kontrollipihvi ja maistetaan, miltä tämä maistuu. Oi vitsi, toi on hyvä. No itse asiassa, on muuten todella hyvä. Ja tämähän oli siis tosiaan Atrian premium ulkofile makurasvalla. Ja tämä on joku tyyli 22 euroa kilo. Ja tämä on kyllä niin kuin törkeän hyvää lihaa siihen nähden, mitä tämä maksaa. Ei tämä nyt mitään ihan eeppistä ole, mutta niin kuin todella hyvää. Testataan sitten se, joka on pakastimesta, mutta se on sulatettu. No toi on pakko sanoa, että tossa ei ole kyllä niinku mitään eroa tähän niinku sulaan pihviin. Mutta sitten maistetaan pakastimesta ilman suolaa, eli siihen on laitettu tässä näin vähän suolaa ja pippuria tämän niinku leikkauksen jälkeen, niin maistetaan tästä. Tämä ei ole niin mureeta tämä liha, tämä on vähän jopa semmoista niinku joutuu vähän jauhamaan, ja sitten kun siinä ei ole sitä suolaa, se maistuu vähän niin kuin laimeelta. Että tämä on kyllä, ei ollut kyllä yhtään niin hyvä kuin nämä 2 täällä näin, mutta maistetaan vielä tämä, jossa oli suola, ja sitten se oli niin kuin jääkaapissa ensin, että se suola kerkee imeytyy, ja sen jälkeen pakkaseen, ja sieltä suoraan keittimeen, niin maistetaan tästä näin.
Tässä selkeästi jo maistuu niin kuin se suola. Mä itse asiassa lisäsin siihen vähän suolaa, niin siellä on aika paljonkin suolaa. Mä en muistanut, että siinä oli se suola laitettu ennen sitä pakastusta. Mutta ei siinä niin kuin ihan liikaa suolaa ollut, mutta aika semmoinen jykevä suola. Mutta siinä on sama juttu kuin tässä näin. Nämä kummatkin, jotka oli suoraan pakkasesta, niin ne on niinku, no oudosti vähän semmoisia niinku sitkeämpiä ja ne ei ole niin mureita kuin nämä kaksi, jotka on sulatettu. Ja sitten se, mikä oli omituista, niin tämä liha, joka oli pakkasesta suoraan laitettiin sinne keittimeen ja siinä ei ollut suolaa, niin siitä tuli nestettä ulos ihan niinku varmaan 3 kertaa enemmän kuin näistä muista pihveistä. Tuo oli kyllä niin kuin aika omituinen setti. Mä olisin kuvitellut, että se olisi se, niin kuin, josta tulisi vähiten nestettä, kun siinä ei ollut sitä suolaa, joka niin kuin sitten yleisesti ottaa sitä nestettä sieltä kerryttää ulos. Mutta niin mä kyllä sanoisin, että niin kuin kynä kannattaa sulattaa ehdottomasti. Se nyt ei, toki, jos nyt niin kuin, jos se ei ole vaan aikaa, niin kyllä mä nyt näitäkin söisin, ei nämä huonoja missään nimessä ollut. Mutta ei ne niin hyviä ole kuin nämä sulatetut. Mun mielestä loistava testi. Eihän tästä niinku, tää on niinku silleen hyvä testata, koska mä halusin, että nämä olisi ollut ihan yhtä hyviä kuin nämä, mutta ne ei vaan ole yksinkertaisesti. Ja ei tässä nyt sen ihmeempää. Pistä kanava seurantaan, jos sua kiinnostaa tällaisetkin testit, ja jaa tämä video kavereille, että ne kaikki näkee, että kannattaisi niitä suoraan laittaa sinne sun videokeittimään. Ja tietenkin tykkää tästä videosta, se saa mua ja mun kanavaa, niin nähdään taas.